No niin. Elikkä nyt mä yritän tässä puolustaa taloa, niin kun tuolta hyökkää mun kaveri, joka yrittää päästä taloon. Se olisi niinku päätarkoitus. Pilatarkoituna yö. No ei se meitä paljon estä. Päätteli. Sieltähän se tuleekin. Kuulihan se ritari. Tuolla se kato tulee. Hitsi kun ei oo jousipyssy. Ei se Olisi voinut auttaa. tarvitse. Näitä ei ehkä laiteta, kun siinä kävi viimeksi huonosti, niin tuli vähän liikaa. No ehkä meidän ruokaa ihan tarvittaa syödä. Homelihaa eikä tullut. Oho. Onko? Ui. Eikä mitäs tässä? Toinen puoli on samanlainen. Voisi se... Se menee ihan sekaisin, aina selaa. Toivottavasti mä sitten kuolen. Olisikohan toinen puoli samanlainen? Varmaan ei. Joo, ei jää sitä selvittää. Miten on dispensereitä nappi? Ei. Ei! Niin tästä on jäänyt uupumaan tämä. Menee tästä. Siellä. Ei tonne. Tää on vähän kun sä viimeksi kokenut täältä, niin sä jätit noin jouksilla kulkumaan. Ei. Ja tää asia on, että sä kuolit. Tässä todisesti on läpäistätön. Kidutuskammio ei ota sitä läpi. No ei. No. Haluut sä hakea kamas nyt? Joo. Nyt me tuli taas todistettu, että tähän taloon ei päästä. Ja todistettu mä kuolen uusiksi. Tuutko sä hakemaan? En. Mitä se kidutuskammio? Siis tuuli se kuvaa siellä alhaalla. Juu. Ja tänään bonjour mun perässä. Mutta tää jakso taisi olla nyt tässä. Nähdään tos.